esittelen Roller Mouse Red ja Roller Mouse Red Plus hiiriohjaimet. Roller Mouse Red on hieman edullisempi ja rannetukiosa on kapeampi. Red Plusassa tuki on hieman pidempi, jolloin näppäimistö jää hieman kauemmas ja on ihan makuasia, että kumpaa tykkää käyttää. Perustoiminnot molemmissa ovat aivan samat. Perinteisessä tietokonetyöskentelyssähän käytetään näppäimistön lisäksi hiirtä, jolloin ongelmana on se, että toinen käsi on hieman kauempana ja siihen joutuu kurottamaan. Ja kurottaminen aiheuttaa jatkuvan jännitystilan hartiaseudulle, mikä taas aiheuttaa särkyä ja erilaisia kiputiloja sekä hartioihin, niskaan että lopulta päänsärkyyn asti. Roller mouse asetetaan tähän näppäimistön eteen, jolloin kädet palautuu suoraan vartalon eteen ergonomisesti oikein. Näytöllä olevaa kursoria ohjaillaan vasemmalle, oikealle tai ohjaustankoa pyörittämällä ylös ja alas. Lisäksi on käteviä pikatoimintoja, vaikka klikkaaminen onnistuu myös kerran tai tuplaklikki, niin voit vastaavasti käyttää pikanäppäimiä tuplaklik tai hiiren oikeaa painiketta, vasenta, kopioi, liitä, rullaa eli scroll-toiminto ja kursorin nopeuden säätökin löytyy tästä. Hiiriohjaimen käytön sinänsä oppii hyvin nopeasti ja meiltä Ergoshopista saat Roller Mouse-tuotteet 30–40% alle suositushinnan, mikä merkitsee helposti 100 € säästöä jo yhden kappaleen tilauksessa. Nettikauppana me seuraamme puolestasi hintatasoa ja pyrimme aina olemaan edullisin ostospaikka myös Roller Mouse-tuotteille. Yritys tai yhteys voi tilata meiltä heti laskulle ilman erillistä tilin avausta. Myös sähköinen verkkolaskutus onnistuu tarvittaessa. Käy nyt sitten heti lisäämässä Roller Mouse ostoskoriisi ergoshop.fi verkkokaupassamme, niin saadaan työpisteesi ergonomia kuntoon.